Hyvää huomenta täältä Arken seurakunnasta ja Jeesus parantaa ja eheyttää Raamattukoulusta. Mun nimi on Petra. Jatketaan tänään toisen korintolaiskirjeen lukemista luvusta 4 jakeesta 17 ja 18. Paavali kirjoittaa, että tämä hetken kestävä kevyt ahdistuksemme tuottaa määrättömän ikuisen kirkkauden meille, jotka emme kiinnitä katsettamme näkyviin, vaan näkymättömiin. Sillä näkyvät ovat ajallisia, mutta näkymättömät iankaikkisia. Me ihmiset helposti kiinnitetään katse siihen, mikä on näkyvää, ja se on niin kuin helppoa. Me katsotaan siihen sitä, että miten joku on menestynyt ulkoisesti, kuinka paljon sillä on rahaa tai miten hieno työ, onko sillä ihana perhe ja kuinka kaunis tai komea joku on, miten upeasti hän osaa pukeutua tai miten hienolla autolla ajaa. Minkälainen ystäväpiiri sillä on, minkälaisissa hienoissa paikoissa joku pääsee matkustamaan tai käymään, mitä ikinä nyt voikaan olla. Eri ihmiset kiinnittää huomiota vähän erilaisiin asioihin. Ja se on meille niin kuin luontaista, koska se on helppoa. On helppo nähdä se, mikä on pinnalla ja se, mikä näkyy konkreettisesti ja mikä on jotenkin mitattavissa. Mutta Jumalan sana kehottaa meitä kiinnittämään katseen näkymättömään. Ja kysymys kuuluu, että miten voi katsoa ja kiinnittää katseen näkymättömään. Jos ajatellaan vaikka ilma on näkymätöntä. Mä en oikeastaan voi katsoa ilmaa tai kiinnittää katsettani siihen, koska enhän mä näe sitä. Ja tässä puhutaankin nyt meidän sisäisistä silmistä. Että mikä on meidän sisäisten silmien, meidän sydämen silmien, meidän hengellisten silmien kiintopiste? Sä tiedät, että jos haluat kulkea suoraan, vaikkapa juosta suoraan, sä oot juoksukilpailussa, juokset 100 metriä ja haluat päästä suoraan, niin suoraan kuin mahdollista, että turhia mutkittele tai kaartele siinä, jos ei ole mitään valmiita viivoja siellä maassa, niin silloin täytyy olla kiintopiste, koska muuten alkaa helposti viettää oikealle tai vasemmalle. Tai jos sä vaikka tanssit ja haluat tehdä piruetteja ja siirtyä huoneen nurkasta toiseen. Sulla täytyy olla siellä kiintopiste, mihin suuntaan sä oot menossa, koska muuten sä voit päätyä ihan mihin tahansa ja pää mennä pyörälle. Eli kiintopiste on elämässä ihan valtavan tärkeä. Ja mikä se sun elämässä kiintopiste on? Jumala täällä kehottaa, että meidän tulisi kiinnittää katseemme näkymättömiin, koska näkymättömät on iankaikkisia. Jos me aletaan kiinnittää meidän katse näkyvään ja siihen, mitä me voidaan ulkoisesti nähdä tai havaita, niin me tehdään itsellemme tosi huonosti, koska se on vaan ajallista. Se on sellaista, mikä hetken päästä tuhoutuu. Maallinen menestys ja hienot asiat, ne on ihania siunauksia, mitä me voidaan elämäämme saada, mutta ne on kuitenkin aivan kuin hiekkalinna, jota rakennetaan, jota ei sitten lopulta enää ole, jonka niin kuin ikuisuuden meri pyyhkii pois. Ja mä mietin itse tätä, että monesti se voi olla epämukavaa meille kiinnittää katse näkymättömiin ja tehdä valintoja, jotka on sen näkymättömän kiintopisteen mukaisia. Tässä sanotaan, että tämä hetken kestävä kevyt ahdistuksemme tuottaa määrättömän ikuisen kirkkauden meille, jotka emme kiinnitä katsettamme näkyvään näkymättömiin. Puhutaan kevyestä hetken kestävästä ahdistuksesta. Me saatetaan eri tavoin joutua luopumaan omasta mukavuudestamme tai asioista, jotka meistä olisi kauhean kivoja ja hauskoja tai ja joskus ehkä jopa tosi tärkeältäkin tuntuvista asioista. Ja se voi niin kuin olla sellainen ahdistus, jonka voi joutua käymään läpi. Kun me seurataan sitä kutsua, mikä Jeesus on meille antanut, kun me valitaan hänen tie sen näkyvän tien ja menestyksen sijasta, Jumala kyllä haluaa siunata meille ja haluaa meille hyvää. Hän on meidän rakastava isä. Mutta silloin tällöin hän kutsuu meitä tekemään valintoja, jotka edellyttää sitä, että meidän täytyy luopua ehkä jostakin, mistä on saattanut tulla liian tärkeää meille itsellemme. Ja mä oon itse miettinyt kovasti sitä, että kuinka moni ihminen on tehnyt tällaisia valintoja auttaakseen minua olemaan tänä päivänä just siinä, missä minä oon. On lukematon määrä ihmisiä, jotka eri tavoin osoitti Jumalan rakkautta silloin, kun mä en vielä Jeesusta tuntenut. Jotka osoitti huolenpitoa, jotka antoi lohdutusta ja turvaa ja ihan konkreettista apua erilaisissa tilanteissa. Niitä, jotka todisti Jeesuksesta, vaikka se oli heille epämukavaa ja vaikka heitä ehkä pilkattiin siitä tai kohdeltiin huonosti sen takia.
Niitä, jotka valitsi viettää aikaa mun kanssa, jotta mä voisin kohdata Jumalan sen sijaan, että olisi tehnyt jotakin, mikä olisi heistä itsestä ollut hauskempaa tai ehkä tärkeämpää heidän omalle menestykselleen tai heidän uralleen tai mitä tahansa. Ja se on tuottanut ihan kaikista siunausta minun elämään. Ja mä oon täysin varma siitä, miten niin kuin Jumala täällä sanassaan sanoi, että se tuottaa määrättömän ikuisen kirkkauden heille. Niille, jotka on olleet Jumalan lähettämiä ihmisiä minun elämään ja valitsivat olla sitä. Ja valitsivat kiinnittää katseensa näkymättömään. Ja vaikka minussa ei näkynyt mitään niin kuin lupaavaa tai mitään potentiaalia, että se heidän panoksensa nyt voisi tuottaa jonkun ihanan seurauksen minun elämässä tai tässä maailmassa millään tavalla. Ei he voineet tietää, että mihinkä mun elämäni päätyy, kun he on antaneet minulle aikaansa eri tavoin ja siunannut ja osoittanut rakkautta. Se olisi saattanut kaikki olla ihan turhaakin. Ehkä mä olisin päätynyt jonnekin ihan muualle, tehnyt toisenlaisia valintoja. Ei he voinut tietää sitä etukäteen. Mutta he valitsi kuitenkin panostaa siihen, mikä on näkymätöntä ja niin kuin siihen iankaikkiseen. Ja mä suosittelen suakin vaikka ihan kirjoittamaan. Istu alas ja mieti, että kuinka monia ihmisiä Jumala on eri tavoin lähettänyt sinun tielle, jotka on auttanut sinua päätymään siihen, missä sinä olet just tänä päivänä suhteessa Jumalaan, jotka on eri tavoin tuonut Jeesusta esiin sun elämässäsi, jotka on ollut auttavina käsinä ja lohduttavana sylinä tai puhunut hyviä sanoja, jotka on uskonut sinun rohkaisu, kannustanut sinua, konkreettisesti ehkä avannut mahdollisuuksia, auttanut löytämään työpaikan tai uskonut sinua eri tavoin ja auttanut sinua kehittymään just sellaiseksi ihmiseksi, mitä sä oot. Jotka on eri tavoin välittänyt Jumalan hyvyyttä sun elämää. Me oikein voidaan kiittää tänään. Me kiitetään Herra näistä ihmisistä, jotka sä lähetit meidän tielle, joita sä edelleen lähetät eri tavoin meidän jokaisen tielle, jotta sun hyvä tahtos tapahtuisi meissä ja meidän kohdalla. Ja kiitos, että sä autat meitä kiinnittämään katseemme näkymättömiin, näkyvän sijasta. Ja näkemään, millä asioilla meidän elämässä on iankaikkisuusarvoa ja mitä me voidaan tehdä toisille ihmisille auttaaksemme heitä kohtaamaan sinut. Että me panostettaisiin siihen, millä on merkitystä iankaikkisuudessa, eikä vaan rakennettaisiin meidän hiekkalinnoja tässä ajassa, jotka lopulta kuitenkin vaan sortuu ja huuhtoutuu pois. Herra, auta meitä olemaan niitä ihmisiä, jotka panostetaan kalleinta, mitä meillä on, meidän aikaa, meidän lahjoja, meidän kykyä, meidän rakkautta, meidän välittämistä, meidän huomiota, meidän sanoja siihen, että ihmiset sais kohdata sut ja sun rakkauden. Isän Jeesuksen nimessä. Aamen. Oikein ihanaa ja siunattua päivän jatkoa sulle ja muistathan, että just sä oot todellakin Jumalalle ihan korvaamattoman rakas.